Hyvää iltaa myöhäisuutista. Georgian johtaja Edward Shevardnadze on myöntänyt hävinneensä taistelun Abhaasiasta. Shevardnadze pakeni Suhumista vain pari tuntia ennen kaupungin puolustuksen luhistumista. Hän syyttää tappiosta venäläisiä. Shevardnadzen mielestä venäläiset olisivat halutessaan voineet estää tapahtumat. Itsenäisyyttä ajavat Abhaasit pitivät Suhumia pääkaupunkinaan. Yli vuoden kestäneissä taisteluissa Abhaasian herruudesta on kuollut jo tuhansia siviileitä ja sotilaita. Johtavat YK:n ja Naton komentajat kokoontuivat tänään Zagrebissa suunnittelemaan ja koordinoimaan 50 000 NATO-sotilaan sijoittamista Bosniaan valvomaan rauhansopimuksen toteuttamista. NATO ja YK perustavat yhteisen pysyvän esikunnan, jonka johdolla mahdollinen rauhansopimus pannaan toimeen ja sen toteutumista valvotaan. Yli 4,2 miljoonaa ihmistä kärsii nälästä entisessä Jugoslaviassa ensi talvena, jos avustusjärjestöt eivät lupaa lisää elintarvikeapua. YK:n elintarvikejärjestön WFP:n mukaan tilanne on erityisen vaikea niin Bosnia-Herzegovinassa, Serbiassa kuin Montenegrossakin. Järjestön mukaan ensi vuoden alkupuolella entisessä Jugoslaviassa tarvitaan 450 000 tonnia katastrofiapua. Yhdysvallat ei suostu uusiin neuvotteluihin maataloustukiaisten leikkauksista. Yhdysvallat ja EU solmivat tukiaisia koskevan niin kutsutun Blair House-sopimuksen viime vuoden marraskuussa. Uusien neuvotteluiden aloittamista on vaatinut Ranska. USA:n GATT-neuvottelija Mike Cantor neuvotteli kiistasta tänään EU:n kaupallisten asioiden komissaarin Leon Brittanin kanssa Washingtonissa. Pohjois-Italian rankkasateissa on kuollut 8 ihmistä ja kadoksissa on lisäksi 3. Tulvat ovat katkaisseet moottoriteitä ja rautatien Milanon ja Torinon väliltä. Vahingot arvioidaan miljooniksi markoiksi. 3 vuorokautta jatkuneet sateet loppuivat tänä aamuna, mutta niiden pelätään alkavan huomenna taas uudelleen. Entisen Neuvostoliiton joukot kotiutetaan Saksan itäosista 3 kuukautta edellä aikataulusta, eli ensi toukokuun loppuun mennessä. Neuvostoliitolla oli Itä-Saksassa kaikkiaan 380 000 sotilasta. Alun perin kaikkien joukkojen piti poistua maasta ensi vuoden loppuun mennessä. Suomen ja Ruotsin viranomaiset esittävät Selkämeren tilan kohentamista muun muassa peittämällä vuotavia kaivosjätekasoja, kunnostamalla viemäriverkostoja ja siirtymällä fosfaattomiin pesuaineisiin. Selkämeren pahimmat saastuttajat ovat suomalaista Porin titanioksiditehdas, Harjavallan sulatto, kalanjalostuslaitokset sekä maatilat. Ruotsin puolella ympäristömyrkkyjä mereen laskevat metsäyhtiöt ja kaivokset. Kansallisesti arvokas museolaiva Sigyn pääsee yli 50 vuoden odottelun jälkeen säilytystelakalle. Sigyn saa oman telakan Turkuun. Puinen kolmimastoparkki Sigyn rakennettiin Göteborgissa 1887. Alus on purjehtunut muun muassa Amerikassa, Afrikassa ja Kaukoidässä. Ja vielä sää. Itä-Suomessa on huomenna pilvistä, aamulla muualla poutaista osaksi selkeä. Luoteislapissa pilvisyys lisääntyy, lämpötila on pohjoisen muutamasta pakkasasteesta etelän muutamaan lämpöasteeseen. Iltapäivällä Kaakkois-Suomessa itärajan tuntumassa voi sataa räntää, samoin Käsivarressa. Muuten on melko selkeää ja lämpötilat vaihtelevat 7 ja 10 asteen välillä. Ja näin tämä uutispäivä on painunut mailleen. MTV:n uutistoimituksesta oikein hyvää yötä.